Me elämme täällä nyt erittäin kiinnostavia aikoja. Tämä seutu sijaitsee sopivasti Helsingin ja Pietarin välissä. Voisi sanoa, että meiltä on tunti Helsinkiin ja 3 tuntia Pietariin. Täällä seudulla asuu lähemmäs 90 000 ihmistä. Tällä hetkellä Suomessa ei tiettävästi ole muualla vireillä yhteistä yleiskaavahanketta eri kuntien kesken. Strateginen yleiskaava on meidän keino luoda niitä ihan sellaisia juridisia edellytyksiä sille, että yritykset ja asukkaat voi tänne sijoittua ja seutu voi kasvaa. Ja samalla se on meille sitten väline tästä seudusta kertomiseen. Kotkan-Haminan seudulla on hyvin voimakas pitkä historia teollisuuden saralla. Eli meillä on perinteisesti paljon metsäteollisuutta ja siihen liittyvää teknologiateollisuutta. Kotkan-Haminan seutu on jo tällä hetkellä Suomen datacenter-liiketoiminnan merkittävin alue siitä syystä, että Google on niin iso toimija. Se osaaminen, jota me olemme täällä pystyneet rakentamaan nyt yhdessä Googlen kanssa, että meillä on täällä kilpailukykyiset kohteet ja uskon vakaasti, että tämä seutu tulee jatkossakin olemaan merkittävä seutu datacentereille. Maailmalla on kova kilpailu isoista investoinneista. Me halutaan olla siinä mukana olemalla aktiivisia ja ennen kaikkea kovalla myyntityöllä. Investointiportfolio kokoaa meidän seudun mielenkiintoiset maa-alueet, mielenkiintoiset kohteet, mihin me haetaan investointeja sitten eri toimialoilta, matkailuun, teollisuuteen ja ennen kaikkea meidän helmi toi Hamina-Kotkan satama, jonne satamasidonnaista teollisuutta haetaan. Hamina-Kotka on Suomen suurin satama ja transitoliikenteen suurin satama, niin kyllä rajanylityspaikkana, Suomen vilkkaimpana rajanylityspaikkana, tämä on sellainen seutukunta, jonka kehitys ilman muuta tulee nousemaan vielä tästäkin. Meillä on useita kymmeniä hehtaareita laajennusaluetta ja sitä tehdään lisää koko ajan. Et meidän tehtävähän on rakentaa perusinfra, antaa valmiudet ja meillä on olemassa nyt hyvät yhteydet, hyvä sijainti, niin tervetuloa vaan. Kotka-Haminan seudulla on vahvasti satsattu myöskin pelitoimialaan. Meillä on siellä hyviä tuloksia eri hankkeiden kautta. Lisäksi täällä on ammattikorkeakoulun ja toisen asteen koulutusta, mikä tukee sitten osaajien saamista tähän pelisektorin käyttöön. Meidän seudulle on tärkeää se, että me luodaan tänne uudenlaisia oppimisympäristöjä, jotka on vetovoimaisia opiskelijoille ja jotka tuottaa sellaista oppimista, jolla on merkitystä tulevaisuuden maailmassa. Sellainen suurin muutos on oikeastaan se, että Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu täällä Kotkassa siirtää kampuksensa tänne keskustaan. Noin 2500 opiskelijaa plus henkilökunta alkaa kulkea siellä sitten päivittäin. Level Up on meiltä uusi palvelu. Se on 4 kuukauden kiihdytysohjelma, ja startup-tiimit pystyy hakemaan sinne. Ja siellä saadaan 4 kuukautta todella intensiivistä valmennusta, koulutusta. Ja Level Up on herättänyt todella paljon kiinnostusta, ei vain Suomessa, mutta myöskin Suomen rajojen ulkopuolella. Puolet näistä tiimeistä tulee ulkomailta ja se on todella hieno trendi, että me saadaan tänne myöskin kansainvälisiä startuppeja meidän seudulla. Meidän tavoitteena on aikaa saada tällainen startup-ekosysteemi tällä seudulla. Yrityskiihdyttäminen on yksi osa sitä Level Up, mutta sen lisäksi me halutaan, että meillä on täällä jatkuvalla syötöllä tapahtumia, ohjelmia eri kasvuvaiheissa oleville startup-yrityksille ja opiskelijatiimeille. Tänä kesänä järjestettiin 3. kertaa Ship Startup Festival, joka toi noin 300 startup-yrittäjää ympäri maailmaa Kotkaan meripäivien yhteyteen. Varmastikin Slushin jälkeen Suomen toiseksi makein startup-tapahtuma. 2040 mennessä tällä suunnitelmalla työpaikkoja voisi muodostua lisää jopa 25 000. Tulijoille meillä on tarjota merellisiä asuinalueita hyvin vaihtelevissa ympäristöissä ja näihin merellisiin asuinalueisiin kuuluu myös meidän kaupunkikeskustat, jotka on kehittymässä ja kasvamassa. Esimerkiksi täällä Kotkan keskustassa tehdään tälläkin hetkellä suunnitelmaa siitä, että tänne pystyttäisiin helposti sijoittamaan 5000 uutta asukasta. Pyhtää on kunta, jossa asukkaat ja yrittäjät voivat toteuttaa omia unelmia. Tämä on miellyttävä paikka asua. Täällä on matalat elinkustannukset, kaunis luonto, hyvät palvelut ja me ollaan tosi lähellä pääkaupunkiseutua. Tämä voi olla osa pääkaupunkiseudun asumisen ratkaisua, että työssä käyvät ihmiset asuisivat täällä. Liikenneyhteydet on hyvät.
Haminan Tervasaarihan on aika keskustan vieressä vapaa ranta-alue. Se on tämmöinen asumisen alue, mutta myöskin vapaa-ajan ja tapahtumien alue tulevaisuudessa. Kyllä meidän seudun yksi isoja ehdottomia vahvuja on meidän luontotarjonta. Että meillä on hyvin monipuolinen ja rikas luonto. Ajatellaan vaikka merellistä saaristoa, meidän Itäisen Suomenlahden kansallispuistoa. Merellisyyden lisäksi meillä on Etelä-Suomen suurin joki Kymyjoki, jossa on aivan mahtavat kalastusmahdollisuudet ja siellä voi virkistäytyä laskemalla koskia tai melomalla. Luontokohteesta nostaisin ehdottomasti esiin Valkomuuson kansallispuiston ja sitten Suomenlahden Helmen Kaunissaaren. Ja kun puhutaan extreme-elämyksistä, niin meillähän voi tuulitunnelissa lentää ja sisällä surffata. Mun mielestä Kotka-Haminan seudun luonto on rikasta ja se vaihtuu nopeasti niin kuin saaristosta taisiin metsäisiin korpimaisemiin. Historiaan kuuluu tämä Salpalinja, mikä rakennettiin talvisodan jälkeen itärajan turvaksi. Ja Salpalinja onkin yksi tunnetuimmista matkailuvalteista Miehikkälässä. Haminassa vietetään joka toinen vuosi kansainvälistä sotilasmusiikkifestivaalia Hamina Tattoota. Ja meidän seudulle sijoittuu yksi Suomen suurimmista ja tunnetuimmista tapahtumista, Kotkan meripäivät. Meillä on tällä hetkelläkin paljon erilaisia kehityshankkeita käynnissä ja matkailu- ja palvelutarjonnan parantamiseksi. Uskon vankasti siihen, että Vaalimaan alueelle syntyy lähivuosina mittavasti uutta kaupallista toimintaa. Tsar Outlet-hankkeen rakentaminen alkaa ensi vuoden alussa ja tarkoitus on, että vuoden 2018 joulumarkkinoille alueella toimii 12 500 kerrosalan 4 metrin outlet-kylä. Oli valtavan hienoa, että saatiin ensimmäiset 4 risteilyvierailua tänä kesänä. Tämä Kantasataman alue tulee kehittyä outlet-keskukseksi, missä myös on ravintoloita ja boulevardeja ja semmoinen paikka, minne ihmiset voi tulla viihtymään. Halutaan edistyä maltillisesti, mutta niin, että meillä on 30 000 risteilyvierasta tai 15-20 laivaa kaudessa. Mä uskon, että tämän kaiken kansainvälisen kehityksen myötä niin meidän seutu onnistuu pysymään sellaisena ihmisen kokoisena, mutkattomana ja helppona seutuna asua, elää ja olla. Tervetuloa tekemään Kotka-Haminan seutua meidän kanssa. Tervetuloa viihtymään meille. Tämä on tulevaisuuden seutu.